Tämmöstä. On juurikassa lunta. Joo, tänään on ollut mehiläispäivä. Aloitettiin tosiaan tuossa minun oppi-isän luona, niin siirrettiin sisätalveutukseen mehiläisiä aamusta. Ja sitten on käynyt tässä laittelemassa vähän muilla tarhoilla näitä lumiesteitä ja lintuesteitä mehiläispesille. Ja nyt me saavuin tänne Juurikkaan. Ja tässä nyt oli semmonen ajatus. Miehän suunnitteli, että me siirrän nämä pesät sisätalveutukseen tonne navettaan. Mutta nyt on tässä pähkäillyt viime viikot ja tullut siihen lopputulokseen, että saavat muuten jäädä ulos. Olokkuut. Ihan tarpeeksi on tekemätöntä hommaa tosiaan ja nyt meistä, kun se nyt ei mikään välttämättömyys tosiaan on, niin hoidetaan noita tärkeämpiä tekemättömiä hommia nyt ja annetaan mehiläisten olla ulkona. Kyllä ne siinä pärjäilee. Onhan mulla nyt näitä ulkotalveutuksessa ollut tosiaan mehiläispesiä. Jos olisi oikein heikkoja pesiä, niin sitten ne hyötys enemmän siitä sisätalveutuksesta. Ja kyllähän se niinku parantaa todennäköisyyttä se sisätalveutus sille, että ne talvesta selviää. Mutta ei mulla mitään isoja talvitappioita kyllä tullut ulkotalveutuksessa. Jätetään nää nyt oikastaan vähän. Ei käydä kähreemään. Niin näihin nyt on sitten tosiaan tarkoitus laitetaan vähän tuohon lumituiskusuojaa ja pikkusen siihen linnulle tehdään koiruutta sitten, että eivät pääse ihan niin helpolla ainakaan siihen pesän suuaukolle koputtelemaan. Niin kuin näkyy, niin täällä on kuolleita mehiläisiä yksittäisiä hangella. Nyt voinut sieltä lennellä muutenkin, mutta tässä näette, että tässä on näitä tintin jälkiä. Eli linnut käypi tuossa suuaukolla, lentoaukolla vähän koputtelemassa ja mehiläiset siitä vähän sitten härnäytyy ja tulee ulos. Linnut tietenkin sitten hyödyntävät niitä ravintonaan. On ne sen verran fiksuja, että ne käyvät niitä vähän härkkimässä. Eipä nyt tuosta hangelta kelevannut nyt kuitenkaan, mitä tuohon on tullut. Ne ei ole olleet sitten tarpeeksi laadukkaita. Mutta tämä homma tapahtuu niin. Mulla on tässä näitä vanhoja kovaa levyn paloja, niin ihan meinas, että laitetaanpa tämmöset tälle. Oi, se on siinä. Siinä on kansa. Tapani kansa siihen noin. Vedetään tuosta vähän ruuvilla kiinni, niin ei pääse tuuli tempasemaan noita levyjä pois. Ei ne nyt sitten kun lunta tulloo, niin sitten tempasen, mutta nyt voi olla vähän semmonen, että tai jos vielä lumeet sullaa pois ja tulloo pitkä plussakeli ja myräkät, niin sitä ei tiedä. Pikkusen kun laittaa, niin ei ne hyvin etäis lennä ainakaan. Sitten mulla on täällä havuja mukana. Lähtissä jo otin, niin näitä viritellään seuraavaksi. Eli laitetaan pikkasen nyt tänne. Tämähän on täältä sivulta vielä auki, niin näitä havuja. Noin. Tänne saa vähän enemmän. Noin. Ja näiden idea on nyt sitten semmonen, että ne pikkusen tuosta nyt estää, että nuo linnut ei pääse tuonne menemään ihan niin herkästi koputtelemaan. Sitten sinne jää semmonen pieni ilmatasku, josta hän purkuvaa lunta ja näin. Männee kivasti tonne trukkilavan alle ja näin.
riittää sitten mehiläisillä happi. Eli eihän se nyt ihan ehkä täydellisesti estä, ja niin kuin joku jo silloin taisi viime syksynä sanoa video, että tuo ei estä lintuja. No ei se ehkä täydellisesti estä, että ne pääsee trukkilla vaan tuolta alta menemään tonne, mutta nyt kun alkaa lunta tulla, niin ei ne kyllä sitten enää sieltä sinne mene, että kyllä se nyt alkaa aika hyvin estämään. Että ihan keskitalvella, jos lunta on, niin ei ne siinä ole kyllä härneimässä niin pahasti. Ainakin pientä koiruutta tehdään. Hirmusta on kyllä tänään, kun aamulla jumpattiin niitä pesiä ja mulla kun meinas pikkusen siinä alkoi vilukapajammaa ja mä en oikeesti ihan luihin ja ytimiin melkein, niin sitten kun lopetettiin, niin ai että kun tuli kylmä. Ja kun pääsi kotiin ja söi siinä, niin sit kun alkoi lämpenemään, niin olisi niin tehnyt kyllä mieli jäädä vaan sohvalle täksi päivää makkuamaan. Siinä kun sai vatsan täyteen ja alkoi luut sulaamaan. Mutta nätti päivä on ollut tänään, kun touhutan näitä juttuja. Jotenkin saisi tohon noin. Hyvä. Nää myös vähän pitää tätä, että se tuohon nyt vaikka vähän raskaan poluntakin tulisi. Ei paina ihan lyttyyn tuota. Joo, mutta nyt on tosiaan tarkoitus nyt tässä viikonlopun aikana, niin tossa saadaan nyt sinne verkkokauppaan hunajan purkitukset on siinä vähän männeillään jo, niin laitetaan verkkokauppaan saltot kohille ja sitten tulee myöskin se pehmeäksi kiteytetty hunaja sinne. Ja mie kyllä tässä vielä teen sitten erikseen vielä videon, vaikka viime vuodelta onkin jo esittelyä niistä hunajista vähän mitä on myynnissä ja näin. Mutta nyt se pehmeäksi kiteytetty, mie tein sen tänä vuonna vähän eri tavalla, niin mie teen siitä kans sitten vähän videoa teille, että ja muutenkin, jos kukaan ei ole vielä perillä, että mitä se pehmeäksi kiteytetty ja vapaasti kiteytyvä ja näin siellä meikäläisen hunajissa tarkoittaa, niin jos ihan videon muodossa tehdään, niin sitten ainakin niin tulee selko siihen asiaan. Tulee uutiset hunaja uutiset selkokielellä. Selkokielellä, joo. Väliä. Kai se aika hyvin peittyy. Nyt loppu Lasselta havuut. Nämä pesät me ei just sain laitettu, mutta pari pesää tuolla. Otetaan tuosta vaikka petäjästä. Ja ottaahan tuosta vähän karsikkuvat näkyy tulossa jo. Vähemmän rapistellaan tuohon pesään päälle talven aikana lunta, kun otetaan oksaa pois. Jouluranssia tehdään nyt. Tehdään mehiläisille jouluranssit. Sinne vaan. Oksasakset älysi ottaa mukaan. Nuo kyllä niin jäisiä nuo
vetäjäokset olisi katkenut aika helposti taivuttamallakin. Kello on, mitä on kello? 24. Alkaa aika hämäräksi kääntymään. Se minua on vähän harmittanut, kun näissä Action-kameroissa, mitä minulla on nyt on tääkin on se GoPro Hero 12, niin aika huono on minusta tuo hämäräkuvauksen laatu. Ilmeisesti vähän kaikissa samaa, mutta jos jollakin on kokemusta, että onko vaikka Hero 13 tai sitten DJI siinä Osmo Action 6, kun se on nyt se uusin, niin onko niissä parempi? On nyt varmaan vähän parempi, mutta onko sille merkittävästi parempi, että oikeasti kannattaa sen takia päivittää? Niin kiinnostelee. Kiinnostelee jo ihan senkin takia, että nyt on niin lyhyt tosiaan tää päiväaika ja nämä on monesti nämä meikäläisenkin askareet, niin nämä on näitä ulkoilma-aktiviteetteja, niin sitten taas niinku, jos on aika ärsyttävää tuo, tai itseä häiritsee tuo kuvanlaatu, jos se sitten on semmonen rakkeinen, niin eikä oikein hyvin näy, niin jotain voisi niinku parannusta siihen kehitellä. Mutta sitten taas niinku joku tommonen ihan oikeasti videokamera, jossa se olisi parempi, niin ei oikein kuin meikäläisen ei kannata hommata, kun me onnistu saamaan nämäkin Action-kamerat jo aika tehokkaasti hajalle. Niin ammo sitten, jos ei ole tämmöstä niinku Action-mallia, niin sitten se ei kestä mitään. Karhuaita vaikka auki. Ei ole paljon merkitystä enää. Nyt ne on suojattu. Kuuluuko suriin? Jep, eipä siinä, mutta mehiläiset on periaatteessa nyt niinku... No vielä meillä huomiselle jäi tuolta yhdeltä tarhalta käydä vielä vähän suojailemassa. Muuten nää on niinku... Nyt silleen talven valmistumassa ihan hyvin ja seuraava oikeastaan kyllä tässä joudutaan talvella nyt käymään. Itse joulukuuhun nyt männöön, mutta käydään tekemässä tuo varroapunkin torjunta, eli oksaalihappotipuutus näihin pessiin. Semmonen prosessi on sitten edessä. Punkin torjunta on tärkeää. Mutta muuten nää saa nyt sit aika rauhassa sen jälkeen odotella kevättä. Eikä ole sen kummemmin penkomaan. Jes, kiitoksia videon katselustani. Palataanhan taas seuraavan videon parissa. Ei kun morjes.